se on niin ihanaa, kun taas pelataan, niin kuin aina pelataan jääkiekkoa, jossa isot miehet laittaa pehmustet päälle, ettei niitä sattuisi, kun ne yrittää satuttaa niitä muita isoja miehiä, jotka nekin on laittanut pehmustet päälle siksi, ettei niitäkään sattuisi, kun ne toiset yrittää satuttaa niitä. Ja sit niillä on se kuminen lätkä, jota ne koittaa laittaa sillä mailalla sinne maaliin, mutta ei siinä toiseen maaliin, vaan ainoastaan siihen toiseen maaliin, kun toiseen maaliin mennyt kiekko on hyvä asia, toiseen maaliin on mennyt kiekko ihan paska asia. Ja siinä on kaikista tyhmintä se, että kun se toinen joukkue saa sitten sen kiekko sinne maaliin, niin sit sitä juhlitaan, mutta kumminkin se kiekko otetaan sieltä maalista pois, vaikka ensi on hikipäässä sitä koitettu sinne saada, että ketkä ne on saanut sen enemmän kertoja sen kiekko sinne maaliin, mihin niin on käsketty se laittaa, niin sitten ne nauraa ja hymyilee ja halaa toisia ja huutaa ja jakaa nimikirjoituksia ja on iloisia ja ne toiset on sit ihan hiljaa ja surullisia ja sit kun ne alkaa käyttää dopingia, niin että ne tulis paremmiksi ja sit kun ne tulee paremmiksi, niin sitten toisetkin alkaa käyttää sitä dopingia ja sitten kaikki alkaa käyttää dopingia niin, että viemärit menee tukkoon käytetystä neulostasta ja sitten ne viemärit ei toimi. Niin sit kaikki hukkuu paskaa ja kaikki hukkuu paskaa, niin sit kaikki kuolee! Yeah!